Moro! Jois tässä Random Juusu. Ja mä olen Ermo. Joo. Tui. Kuitenkin. Pelataan mun servu ja voin laittaa IPn sitten. Ja ehkä Hamatsi. Kun on Hamatsi servu. Koska en jaksanut tehdä parempaa. Ja älä ihmettele mitä portaita sillä tapahtuu. Niitä mä justiin vähän ihmettelin. Kana. Et saanut osumaan. Sain. Sait osumaan. Oletko tässä PvP? Voitais vetää vähän. No ei. Näin. En minä osaa taistella. Nyt se ei kumminkaan rekordaa ääniä. Jipee. Jee. Minulla on ihan huono mikki, niin Kalon mikki kuuluu täysillä. Mutta hei, jos mä laitan näin. Noin ja tuosta. Noin ja. Nyt voidaan jatkaa matiipeen. No niin, ton. Mulla on muuten hieno hiiri. Sen tiedät, kun sulla on se hiiren osoitin, sulla on valkoinen. Niin. Niin mulla on musta. Joo. Musta kuin musta makkara. Häh? Musta kuin musta makkara. Jaa. En kuulu väärin. Mitä siellä XP-farmilla muuten teet? Hanki XPtä. Yes. Mietipä mikä vaikeustaso meillä on. Ai niin, joo. Ehkä se pitäisi vaihtaa. No vaiha. Nakki menee. Hei, katsos minua. Hihihi. Dui. Ai, se kimpos. Oho. Tippu. No niin, otan sitten tämän. Mitä siihen muuten täällä teet? Pelleilen. No niin, toisten XP tuut viemään. Minun idea oli mennä tänne. Tässä jaksossa, vaikka me ei mitään suunniteltukaan. Näin niin. No jee, nyt peitettämiin pääsis tuonne. Oho! Ammupa tuohon hommeli. Oh. Onko sulla loputtomuus siinä? On. Montako nuolta sulla on? 2 täkkiä ei yhtään kulunut. Dui. Nakkivene. Oh ja, minä oli aika hieno, tai hienosti ammuin. Ammuin tuohon kattoon ja se tippui tuon päälle. Joo ja mä alan tekee videoita, mulla on tämä, miten tää Snapshot-serveri, niin voitte itekin tehdä, mutta se on Hamatsi tietenkin. En jaksanut tehdä Bukkit-serverin. Ja voi laittaa linkki, jos haluaa, että miten ne tehdä, kun minä en oo enää muista, niin voi laittaa, että miten ne tehdä, että jos itekin haluaa tulla enemmän pelaajaa. Ja silloin kun mineen tulee päivitykseen, niin tää serveri menee tavallaan mukana. Paljonko sulla on XP? 4. Joo. Mulla on 20 enemmän. No jee. Jee! Snaippaamassa heti kun tulee. Joo, hyvä idis. No peikkari. Idea. Suomi on vapaa maa. Mutta minä ei. Ammupa siten tuohon, se on hauskaa. Kun ammut näin, siihen ammuppa sen pohjaan. Sullahan se nuoli niinku tippuu. Sitten kun katot, niin se tulee uudestaan. Tätä servo on kyllä tullut vähän liikaakin pelattua. Timan. Teekö mitä? No? No, ne mulla ei varusteita. Ai, sulla ei varusteita. Niin. Kato mitkä pöksyt mulla on. Kuinka? Tyhmät on.
Laitetaanko tänne soihtuja, niin tänne ei spawnais mitään? Niin joo, ihan hyvä ideahan se on. Ei kyllä. Tiedätkö mitä? Piu. Oh yeah, mä sain sun. Mä sain XP:tä. Niin miekin. Oli hauska. Diu. Miten sä nyt oikein ammut? Tuonne päälle. Onko sulla ollut moottobovi? Ei ole. On. Mikä siinä on? Voima. Olkoon. One shot, one kill. Joo. Rapsi pätkäs ja mun isä tuli häiritseen, niin nyt me jatkan taas. Joo, siinä on taas tunti. Minä on musa aika. XP. Taas täällä XP-spawnilla. Mie ammu ainakin. Joo, me leikkaa sen yhden kohdalla siitä pois. Vai minkä? Nyt nukkumaan. Minun iipet vaan minun XP. No niin, ryöstät minulta kaikki XP. Pitää. Miksi muuten tuli tännestä minun XP-valmi? Se se rakentuu tätä. Kaivoin alaspäin. Niinhän tämä kaivon koko. Joo, eikä tää pitää olla niin, että ne tippuu, niin ne kuolee. Ei. Miksi pitäis? En mä tiedä. Mikä on täällä? Kerään näitä zombeja tänne. Titti. Mä kerään sulle XP. Häh? Kerään sulle XP. Mulle? Niin. Tuli zombia tänne. Niin? Miksi noin teet? Se haikkaa. Kuule. Tästä olisi hyvä ampua sinut alas. Niin se olisi PvP. Ei tullut XP. No miksi minun XP tuut varastamaan? In. Tosi mukavaa. Mie tässä niinku kauan oota oikein niitä sopimuksia. Niin siellä vaan ootat sinne. No niin joku. No niin, nyt siellä bännäät. En. Kohta näet. Niin, varmaan give XP tai jotain sellaista tai jotain XP. Ootappa. Mitä sä teet? Riitä saamia asetuksia. Voitko Jussi mennä sitten vähän kauan? Ihan kohda. Mitä sä teet? Voitko mennä siitä kauemmaa? Miksi sä itses potkit? Olisiko vielä varasti XP:tä?
Mä sain tähän kikkasin itteni. Tuppa katsomaan mitä varusteita mulla on. Ota aivan sekunti. Odota siinä. Zombi. Laitanko lopettelemaan? Niin joku 10 minuuttia kestänyt tää video. No joo, ihan sen. Mä joudun lopettamaan. Joo. Niin vielä näytän tässä videossa millainen tää maailma on. Semmoinen. Tässä näkyy, tuossa on vähän semmonen, vähän niinku hieno talo, tuossa on farmi, tuossa on Smile-Elmon talo. Täällä on mun talo. Noin, tuolla on mun kaivos. Tuossa menee, tuossa on puufarmi, tuossa menee raiteet, Ender. Haittaakos minä sanoa sinulle Jussuksi? Ei, yhteinen pommi. Koska ei Jussus pommi, se on joku yhteinen talo. Kallen. Siis maailma on entinen talo. Sitten, Ei haittaa, minun nimi sanottu. ja sitten tämä, jos saiko rakentaa tuohon omaa taloa. Sitten tuolla on Endi, uima-allas, hotelli. Jota näytän tää hotellin sisältä kai. Hieno keittiö. Oikeasti. Ja huoneet. Mulla on zombilihaa 63. Ja tuossa on toinenkin. Onko se taivaalla? On. No. Onko se käydä maassa? Joo, missä se oot? Oota mie paikan nämä zombit ja sitten mie TP:n. Joo, minä on tässä sun langatolla. Joo, minä laitan IP:tä ja niitä tänne sitten. Laitan IP, mutta aina yksi juttu nyt ne muistan mitä mun pitää tehdä. Etkö se on nyt taivaalla? On. Oota, ja menen tuohon sun talon katolla. Noniin, nyt minä on maasta. Mä teen tähän tämmösen yksinäisen saaren. Tämä on mennyt sitä. Mikä saaren? Entä? Hei, mä teen tähän Kalle. Joo, niin katoppa. Ei. Katoppa. Ole äiti hiljaa. Meillä on huomenna tornioretti, niin siksi... Joo, mielokuvaa. Joo, no moro. Katkaise yhteys. Sitten, no sui, moro.